No niin, morjes taas. Oli hauska huomata, että tuntui Volvo-juttu kiinnostava ihmisiä, joten jatketaan kuvailua sitten tältä osin. Eli Volvo on taas touhuttu vähän eteenpäin. Ja nyt on jotain näytettävääkin, niin näytellään vähän mitä on saatu tallille ja mitä ollaan tehty. Ja no, autoon ei ole tehty hirveästi, mutta osio on tullut. Ja Laitila Samppa Paintil taas suurkiitos. Tällä kertaa ei puhannettu kilpuria, mutta vähän Volvo-osia ja pulverimaalia ja tämän tällaista. Niin näyttää oikein maukkaalta. Kaikki osat on vedetty mustaksi, niin kuin toivomus oli. Ja tähän kelpaa nyt ruveta lyömään taas polyuretaanipuslia takaisin paikalleen. Ja noin poispäin, jos saataisiin vaikka hiukan taka-akseli paikalle ja etuakseli paikalle, niin saisi pyörät siihen. Niin jos kivempi siirrellä niin saisi konehuoneen tekoa tonne Malamolle. Ja sitten mä nikkaroisin tuossa ajankulukseni tankin valmiiksi. Ja tästä tuli ehkä vähän liiankin hyvä. Mutta tässä kävi semmoinen vahinko, että mä tosiaan maalasin sen ekan kerran, ja sitten mä siirsin sen kammiosta ulos pois tieltä, niin se tippui telineeltä. Ja sitten mä maalasin sen vielä uudestaan, kun siihen tuli kauheat vekit, niin siitä tuli hiukan lipakka. Mutta ei sen väliä. Tää oli yllättävän siistiä. Oli hauska huomata, että täällä on tämmöisiä hiukan vanhan koulun tyylin kiinnitettyjä letkulähtöjä, eli kuparisia juotettuja noin letkulähdettä tässä tankissa. Ja siitä tuli kyllä oikein hyvä. Ja sen verran voidaan jutella tässä, että mä testasin vielä, että nämä kaikki saumat pysy tiiviinä ja ei tullut mitään vuotoja, että mä vedin rasvanpoistoaineella ja brake cleanerilla testasin parinkin kertaa, ettei toi pohjasauma vuoda, ja sitten mä hain Vyrtiltä semmoista tinankorvikeliimaa, joka on tarkoitettu kemikaalikestoiseksi ja näin poispäin. Mä vedin sille vielä varmistuksen noihin alapuoliin hitsisaumoihin, ettei varmasti tule semmoista ongelmaa, että se lähtisi vuotaa syystä tai toisesta, kun siinä on aika hyvä polttoaineen kesto, niin se nyt siihen varmuuden välttämiseksi, siinä ei ollut mitään merkitystä. Ja pienen sipaisun kittiin laitoin, koska tänään kysyin auto alle, niin sain sitä siistiä. Ja sitten hiakka puhalteli kaikki nämä reunat läpi, ennen kuin rupesin tekemään sille mitään. Ja noin poispäin, niin sain noin kaikki messinkiset päätkin puhtaaksi ja näkyviksi, niin kuin niiden kuuluu olla. Mutta on kyllä aika tyytyväinen, että nyt on vaan se pikku ongelma, että mulla on mustat paskarautaiset pannat tälleen, että täytyy varmaan ruveta tekemään rostarisia tankinpantoja sille, jos se sitten näyttäisi vähän asiallisemmalta, mutta ei mahda mitään. Siinä on kaikki kiinniketarpeet, mutta erästä niin täytyy tehdä niin kuin ihan koko pannat uudestaan, mutta ei siitä sen enempää sitten. Sitten tuli käytetty hiukan reissaamassa viime viikonloppuna. Kävin Soikkeli Jussilta hakemassa vähän Volvoa, kun se oli purkanut jokkikseen kaksovista Volvoa, niin tarjosi, että tuu hakea osia, ja minähän tulin. Ja sieltä löytyi kaikkea tämmöistä, mitä mun autossa ei ole ollut ollenkaan, koska tää on laroitu. Niin vakio puskurin kannakkeet, ja mulla on aisan päät vielä tuossa ihan niin kuin siellä paikalla, missä niitä kuuluukin olla, niin ajattelin koittaa, jos saisin nää jotenkin fiksusti kiinnitettyä sinne, niin saisi puskurin kiinni niillä osilla, kun sen kuuluu olla. Niin olisi vähän helpompi laitella, ja siellä oli autossa oli paikallaan sen verran ehjä puskuri, että otin vielä siitäkin, kun kaikki kannakkeet ja toi palkki on niin kuin ihan ehjä. Ja mun puskurissa ne ei ole niin kauhean ehjät, niin otin sieltä talteen ja sitten siellä oli ruosteetonta takaluukkua, listoja, tupakkimuovit, jotka oli pakko ottaa heti ensimmäisenä, ja sitten oli ehjät vetuvalot ja kaikkea tämmöistä pientä pisteosaa, mitä tuli otettua sieltä. Niin iso kiitos sinne, että laittelit viestiä, että sulta tämmöisiä löytyy, niin jos jatkossakin tulee, niin tullaan käymään, ja jos jollain tämmöisiä on purussa, niin kiinnostaisi esimerkiksi 360 vaihdelaatikko, vetarit ja perä ihan varmuuden välttämiseksi varoiksi, jos tästä menee rikki, niin olisi varaosia, että jos on, laita YVtä jossain, niin tehdään kauppaa. Ja sitten on vielä tällaisia. Mä tässä hetkeä ollut, mutta mun unohdin viime videolla, että tuli keltapassivoitua kaikki Volvon bultit ja tingentangelit. Jos ei ketään tiedä, niin tää on niinku sinkitystä, mutta keltapassivointi tekee tämän värin tähän, niin tulee tämmöisiä tehtaalaisia tyylisiä. Näihin ei saa enää, näissä Volvossakin oli kaikki pultit oli keltapassivoituja, ne on semmosia kultaisia. Mutta sitä väriainetta ei vissiin saa enää, niin nämä on nykyään vähän tämmöisiä, miten sitä nyt sanoisi, hohtavia. Se on tommonen ihme vivahdus, mutta riittää oikein hyvin tähän käyttötarkoitukseen. Ei ole sen huonompi, mutta on näitä kiva laittaa paikalleen, kaikki pultit näyttää uusilta. Tässä oli vielä se, että täällä on tämmöisiä hienokirppultteja tosi paljon, niin
näitä oli ihan hyväkin vähän pelastella, kun ei tarvi hakea uusia sitten, niin voi uudelleen käyttää nämä vanhat. Et just huomaa, että nämä oli hiukan kärsineet, näissä oli korroosiota, mutta on ne silti aika välttävät. Ne kehtaa käytellä uudestaan. Korille nyt ei ole sen kummempia tapahtunut. Mä olen tätä E30 luvannut vähän työstää, niin täältä löytyy ruostetta yllättävästi kaarista ja joka puolelta. Niin sitä tuossa tehnyt alkuviikot ja nyt viikonloppuna sitten, kun tämä odottelee peltiosia, niin siirryn Volvon kimppuun ja hitsasin nämä takapyörän kotelot valmiiksi. Eli poistin täältä niin syvälle ylöspäin peltiä kuin mahdollista. Eli tuolla on nuo vakio runkovahvikkeet tuolla, niin ihan siihen reunaan asti vedi auki. Pyörän kotelo nyt, kun siihen tulee se lasikuitukylki päälle, niin siellä ei ole sitten mikään fyysinen ottamassa kiinni, jos sinne haluaa madaltaa tai jousitus tekee liikkeitä, niin se mahtuu niin paljon ylös kuin mahdollista. Sitten vedin siitä hitsauksen jälkeen epoksit ja saumakitit ja sitten vedin kotelomassa tännekin. Niin nyt ruppeisi olemaan nämä pahimmat hitsausoperaatiot sitten tehty, niin voi siirtyä sitten oikeasti maalammolle tämän kanssa ja laittaa sen taas siisteksi, mutta pääsee nyysäämään tuota konetilaa. Muista puhuinko viime pätkässä, mutta mulla oli noihin jarruihin pieni visio ja nyt se visio saadaan työalle, kun osat tuli. Niin mulla on täällä tämmöiset nelimäntäiset jarrut ja joku saattaa arvatakin, että ei ole vilvuudet, vaan on Tokikon jarrusatulat ja nämä on tosiaan ZX6R:stä Kawasakista. Olisin tuosta torista, olisiko nämä ollut 60, 2 kappaletta. Ja näissä on tosiaan radiaalikiinnitys, joka tekee tämän mun mielestä vähän simppelimmäksi tämä adapteripeli. Nämä ei tosiaan mene tänne suoraan, vaan tuon radiaalin takia. Sitten nämä on hiukan leveämmällä kiinnityksellä kuin tuo vakio. Niin onneksi se tuosta nousee, niin aika simppeli adapterin saa tehtyä tuo. En tosin tee itse, luotan tuohon Ovaskaisen Jesse käden jälkeen sen verran, että maksan mieluummin ammattilaiselle, joka on mittatyökalun kanssa parempi kuin minä, niin tulee sitten varmemmin toimiva. Näissä on vaan se ongelma, että nämä on tosiaan prätkän levylle, eli nämä on tosi kapiat tuo tämä niin kuin levyn levitys tuolla. Malauta vuotaa nesteet näpeillä. Ja näissä täytyy avata tämä. Ja mä olen täällä avannut jo yhden, koska tutkisin. Niin täällä on nestettiä vaan toisella puolella satulaa, eli tuolta tulee jarruisesti. Niin aika simppeli. Tähän tehdään sitten varmaan alumiinispacerit ja O-rengasudot tonne ja sitten tehdään vaan niin kuin sopivan levyiseksi, että mahtuu sitten tuo levy sinne olemaan. Ja sitten kun en tiedä tunteeko ketään näitä autoja niin paljon, että tietää, mutta näissä on jarrulevyt tosi tyhmästi kiinni. Elikkäs orkkislevy tulee täältä takalta kiinni. Se pultataan tänne napaan täältä takalta. Ja no, näihin ei saanut juman kautta jarrulevyjä enää, niin oli vähän sanottu, että no joo, mitä sitä keksitään. Ja sitten pienen tuon mun mekaanikon kassun kanssa tuossa vähän tutkittiin nettiä ja mietittiin, että mistäköhän löytyisi toinen 230 jotain milliä levy, pieni levy, että mahtuu 14 vanne sinne. Niin oliko tämä nyt sitten E90 Corollan etujarrulevy. Löytyi Kompletokselta 60 pari ja löytyi oikein tämmöisen sporttisena poraattuna ja uritettuna. Niin tässä oli yksi ongelma, että Volvon napa on vähän tämä niin kuin halkasi ja isompi kuin tuo levysisälmys, mutta täällä on tämmöinen olake täällä takana. Tuosta sipausee sorvilla sen verran pois, että mahtuu tuo levy tonne menemään pinnapultteihin, niin sitten ei ole mitään ongelmaa, että keskireikä on just eikä melkein sopiva ja saa sen levy siihen kiinni ja sitten voi noista tehdä vielä seivata nuo ja laittaa sinne kiinnitysruuvit, niin eipä lähde karkuun. Ja joo, siinä on mun budjetti sporttijarrut, että näillä nyt mennään ainakin testataan, että sehän näissä on positiivista, että nämä ei maksa mitään, nämä ei paina mitään ja näihin on jarrupala variaatioita vaikka kuinka ja paljon, että näissä on vähän hassusti, että saa niin kuin 4 palaa eikä yhtä isoa, mutta ei haittaa meidän toimintaa. Testaillaan tässä, miten toimii. Ja sitten jos toimii, niin voidaan käyttää vaikka jossain kilpurissa joskus. Who knows? Aika budjettivaihtoehto kevyille jarruille, varsinkin driftingissä, kun ei tarvita hirveästi jarruja. Mutta mä meinasin se testata noin. Ei tässä teoriassa ole mitään merkitystä, että miksei tämä toimisi niin kuin toimii normijarrukin, että 4 mäntää ja sitten vähän pääsylinteriin jarmista, jos tuntuu, että ei ole tarpeeksi jarruvoimaa. Mutta pitäisi olla, koska meillä on tehostaja ja kaikki tommoset, mitä ei ole prätkässä, niin kyllä tuonne pitäisi umppia saada noiden mäntien taakse, että ei pitäisi jäädä siitä kiinni. Mutta aika näyttää ja tyhmän pitää koettaa, kun ei osaa teorisoida tai laskea sen verran paljon. Että jos joku haluaa päteä, niin kerro kommenteissa, menikö pieleen jo. Mutta
mä koitan nyt tollasia. Mulla on pitkään ollut visioissa, no jos hyviä satuloita käyttää johonkin, mutta nyt se kokeillaan sitten mitä tulee. Mut juu, eipä siinä. Nuo Jesselle ja sitten katsotaan mitä ensi viikolla keksitään Volvoon ja noin poispäin, mutta sen verran on tällä kertaa saatu aikaiseksi ja nyt ruvetaan sitten pikkuhiljaa kasailemaan ja saadaan toi maalaimolle, niin eiköhän tämä tästä. Ja niin jo tuokin oli tuossa vielä. Tämäkin pitää viedä. Tosiaan tähän tehdä syvennys, että saa tuon aan lähdön tonne syvemmälle pohjaan, niin mahtuu sekin sitten olemaan. Tai eikä siinä. Kiitos jos jaksot katsella ja hommat kiinnostaa, niin kommentoi toki jos joku kiinnostaa ja on kysyttävää, niin mä koitan vastailla ja kerron sitten seuraavalla videolla jos ei muuta. Kiitos jälleen kerran.